Voi ei. Mun on pari minuuttia annettu aikaa ja mä oon pakko käyttää hyvästi tämmönen tilaisuus, kun saa näin hienon yleisön eteen tulla. Tämä on ihan hullua. Kaupunginjohtaja, Järvenpään yrittäjien puheenjohtaja ja hyvät juhlavieraat. Ihan mieletöntä ottaa tämä tunnustus vastaan. Vaikka Vaatepuu on yhden naisen osa-aikainen yritys, meitä Vaatepuun takana olevia tyyppejä on ihan valtava jengi, yli 200. Mulla on paljon yhteistyökumppaneita, opiskelijoita ollut matkassa, erilaisia sometsempareita, suomalaisia vaate- ja asustesuunnittelijoita, kuten tiedätte, ja sitten jäseniä. Ja osa täälläkin on paikalla. Musta on tosi kiva, että olette jakamassa tätä mun kanssa, tätä tunnustusta, koska tämä on meidän yhteinen juttu. Mun ammatilliset juuret on vahvasti tuolla kansalaistoiminnan kentällä ja se näkyy Vaatepuussakin. Mulla on aina ollut palava halu muuttaa maailmaa, kun mä oon törmännyt erilaisiin sen epäkohtiin. Ja Vaatepuun perustamisen taustalla on myös tosi vakavia globaaleja huolia ja niihin liittyviä äidin unettomia öitä. Me eletään haasteellista aikaa, mutta kuten me kaikki tiedetään, niin haasteet on aina myös mahdollisuuksia. Ja Vaatepuuhan on tarttunut sitten näihin mahdollisuuksiin. Eli me toimitaan alustana ja innostajana, missä etsitään erilaisia ratkaisuja yhteisöllisesti ilon ja hauskuuden kautta. Sinänsähän yhteisöllisen vaatekaapin ideassa ei ole mitään hirveän uutta. Erilaisia jakamispiirejä ja materiaalin yhteiskäyttöä on ollut aina. Ja vaatelainaamojakin ennen Vaatepuuta. Mutta nyt on oikein megatrendinä alettu puhumaan jakamistaloudesta. Ja sen kentältä on noussut useita esimerkkejä, miten sen raameissa on mahdollista rakentaa ihan kannattavaakin liiketoimintaa. Vaatepuu on vasta matkansa alkumetreillä, mutta voitte olla ihan varmoja, että menestystarina on kyllä tästäkin luvassa. Kaikennäköisiä ideoita tässä on ja Turku avataan nyt sitten esimerkiksi ensimmäinen nyt tämmöinen sivutoimipiste. Mutta siis Järvenpään yrittäjien on ihan etuoikeus kuulua. Meillä on mielettömän hieno ja avoin yhteisö. Ja itse asiassa mun mielestä Järvenpään yrittäjätkin osoittaa tällä huomionosoituksella edelläkävijyyttä, koska yrittäjyyshän muuttaa koko ajan muotoaan. Tietenkin pitää muuttua maailman mukana. Ja mun mielestä se kertoo Järvenpään yrittäjistä, että täällä halutaan huomioida myös eri lähtökohdista toimivia yrityksiä, jopa palkitaan perinteisten kriteereiden ulkopuolelta tulevia. Musta se on tosi hienoa. Joskus mä oon kuullut hämmästelyä, että miksi just Järvenpäästä käsin on lähdetty kehittämään Vaatepuun kaltaista toimintaa. Että yleensä tämmöinen kaikki tehdään isoissa kaupungeissa, Turussa ja Helsingissä ja Tampereella. Mutta mä luulen itse asiassa on se meidän salaisuus, että mä oon hoksannut, että Järvenpää on just oikea paikka kokeilla kaiken näköistä uutta. Ja kiitos kuuluu ihmisille. Meillä on täällä ihan uskomaton ilmapiiri. Meillä on tosi aktiivisia asukkaita, kaupungin edustajia, yrityksiä ja yhteisöjä, jotka heittäytyy tosi matalalla kynnyksellä mukaan kaikkiin hulluihin ideoihin, niin kuin Vaatepuuhun. Et kiitos vaan kaikille. Ja tietysti lopuksi vielä kaikista isoin kiitos kaikille mun ystäville, etenkin Emmalle ja Hannalle ja omille vanhemmille, jotka nytkin siellä jälkikasvua hoitaa ja muutenkin on aina tukena. Ja totta kai Sami, mun ihana mies, joka aina jaksaa tsempata ja ymmärtää kaiken näköisiä hömpötyksiä. Kiitos. Nyt tarvitaan sitä ihanaa miestä kohta. Täällä on aika paljon näitä pisteitä. Taas kerran! Onnea Soile Maria.